Tästä tuli vähän pliisu. Mitä se oli? Se tappoi kärpäsen. Äänivideo sen. Tuo kamera. Ai klappi. Vähän myöhään sytetty. Hui! Klappi. Niin me ollaan huomenna menossa merimiesten muistomerkille tekemään taidetta. Mm-hmm. Ja meidän ryhmä on ollut kasassa nyt vuoden verran. Ei niin kauan. Viime kesästä. Niin. Loppukesästä. Ohkola oli 7. Niin, Eli heinäkuuta. Mm. Elo, syys, loka, marras, joulu, tammi, helmi, maalis. 8 kuukautta. Joo. Ja aika kiireellä silloin rykästiin ryhmäkasaan sinne ja sitten sen jälkeen ollaan muutama muistomerkki käyty uusia käyttämässä. Eli käytännössä me etsitään vähän uusia käyttötarkoituksia niille ja kuvataan, mitä tehdään siellä. Siihen liittyy sidontaa mukaan, eli japanilaista shibari-sidontaa. Mutta se ei oikeastaan pääosassa siinä, että se on vaan niinku lisämausteena. Mutta sitten on kaikkea muuta visuaalista. Mm. Ja hiustenväkerrystä ja eritripsiä. Mm. Että oikeastaan mulla se mielenkiinto tähän liittyy monenkin asiaan, mutta muun muassa siihen, että muistomerkit ja patsaat mielletään jotenkin kauhean jäykästi semmoiseksi korkeakulttuuriseksi jutuiksi, joihin ei kosketa. Pyhäksi ja vielä niinku. Jotka vaan rakennetaan jonnekin ja sitten ne annetaan olla ja kukaan ei niihin koske ikinä milloinkaan. Niin mä ainakin haluan niinku muuttaa sitä ja murtaa sitä, että ei asioiden tarvitse olla niin vakavia ja niin jäykkiä ja synkkiä. Et vaikka nyt on maaliskuun loppu, niin me hullut ollaan menossa tuonne ulos moneksi tunniksi. Mutta siihen liittyy semmoinen oman leikkimielisyyden ja semmoisen kepeyden löytäminen ja kohtaaminen. Ja se, että ei ole niinku sitä tiettyä ikää, milloin voi tehdä hassuja asioita. Et ei se kuulu vaan lapsuuteen tai siihen, että on kokeileva ja nuoria tyhmä, vaan voi olla vanha ja tyhmä. Ja Leikkiä siitä. Ja kokeilunhaluinen. Se, että ei niinku tarvitse kangistua vanhoihin kaavoihin ja kaikkeen siihen, mitä pidetään niinku totunnaisena ja hyväksyttyinä ja vakavamielisenä, vakavasti otettavana. Mm. Et mullakin kuitenkin se tausta on, että no ihan tavallisesta perheestä ja sitten yliopiston kautta työelämään ja yliopistosta löytyi mies ja jossain vaiheessa tuli lapsia ja lapsiperheen arki nyt on mitä on, että siinä ei niinku töihin ja kotiin ja ruokaa lapsille ja sitten niiden nukuttaminen ja liian vähillä unilla taas töihin. Mm. Nyt tietysti kun sitten tuli avioero, lapset jäi isälle ja mä muutin toiselle paikkakunnalle eli lähemmäksi työpaikkaa. Työpaikka oli ainoa, mikä sitten säilyi siitä entisestä. Autokin meni vaihtoon. Mä oikeasti itkin sitä. Mä olin tippalinssissä auton takia. Että se joutunut tavallaan niin opettelemaan sitten kaiken uudestaan ja sen, että ei osta liikaa ruokaa kaupasta eikä se oma merkitys tule siitä, että mitä sä teet, mitä sä tuotat tai miten toiset hyötyy sinusta, vaan siinä niin kuin, se oma merkitys täytyy löytää niin kuin muuta kautta. Se, että on hyvä olla
on hyvä olla itsensä kanssa ja silloin voi vasta olla niin kuin hyvä olla muidenkin kanssa. Et hyväksyy itsensä ja on itselleen armollinen. Ihan niin kuin muillekin armollinen, että ei kukaan meistä täydellinen. Mm-hmm. Et monta asiaa on saanut opetella ja sitten on jossain vaiheessa jo kuvitellut, että ei mä osaan jo. Että on mietitty ja pohdittu ja sitten huomaakin, että juu, ei se ollut valmis juttu vielä, vaan lisää. Pitää muuttua ja kyseenalaistaa ja opetella ja miettiä, että mikä on oikeasti se, että millä tulee niin kuin onnelliseksi. Mitkä ne asiat on. Ja se ei niin kuin välttämättä ole niin kuin ollenkaan sitä, mitä on kuvitellut monta kymmentä vuotta. Mm. Vaan se voi olla niin kuin jotain ihan muuta. Mm. Et loppujen lopuksi meidät on opetettu tiettyihin asioihin. Mm. Mutta meitä ei välttämättä meitä onnelliseksi. Mä oon nyt vuodesta 2011. Mulla oli oma liike. Ekologinen, ekokampaamo ja ekohoitola ja kehitin kasvikosmetiikkaa ja valittiinkin maailman ekologisimmaksi kampaajaksi. Ja näin mut tuli burnout ja tuli sitten vanhat traumat ulos ja todettiin tämmöinen PTSD, eli posttraumaattinen stressireaktio ja sillä tiellä oikeastaan nyt oon. Nyt tosiaan 4 vuotta mennyt ja keho lähti siihen romahdukseen myös mukaan, että on ollut ihan liikuntakyky kokonaan tuossa poissa ja on pieniä vaivoja ja vähän isompia ja unettomuutta kohta vanhasta historiasta, niin semmoinen 20 vuotta sen kanssa on kamppaillut ja semmoinen tunne, että keho ei enää jaksanut sitä, mitä mun elämä oli. Ja se, että meni totaalisesti liikuntakyky ja jouduin muuttamaan sitten ja aloittamaan ikään kuin kaiken alusta. Ja se oli alkuun kova pala, että joutui asiakkaat jättämään ja mä en pystynyt kellekään kertoa, että mitä on tapahtunut. Että nyt oikeastaan vasta kun miettinyt tätä omaa, että mitä se mielenterveys on, niin nyt oikeastaan tämän elokuvan myötä mä uskallan ehkä ekaa kertaa niin kuin sanoa ääneen, että jos joku sattuu mut näkemään, niin että mitä mulle tapahtui. Ja se, mitä mä nyt ajattelen itse niin kuin tästä mielenterveydestä ja sitten taiteen osuudesta, että kyllä mulla oli käsipainotteinen tai tämmöinen kädentaitoihin perustuva toi mun ammatti ja sitten myöskin siellä oli käsityötä myös myynnissä, että huovutan ja maalaan akvarelleja ja olin niistä sitten tehnyt postikortteja ja mä huomasin, että aikaisemmin mun akvarellit oli lähinnä, ne oli aika kilttejä ja tehty tavallaan asiakkaille. Ja nyt kun mä oon täällä kotona joutunut sitten olemaan, niin mulla on lähtenyt sitten vihdoin viimein, että välillä työt on aika hurjan näköisiä, niin kaikki tää että mulla kävi sitten sen romahduksen myötä myös sit niin, että oli niin paljon semmoisia blackoutteja, että lääkärin suosituksesta sitten on 3 lasta, niin tytär sijoitettiin isälle ja se on ollut tosi kova pala ja tässä on nyt vieraannuttamista ilmassa ja sen näkyy noissa mun töissä, maalauksissa, että siellä on vähän tuimaa ja on semmoista, että katsotaan peiliin ja peilistä voikin näkyä luuranko, joka on ihan kattelee hämmästyneenä. Et nyt ehkä ekaa kertaa työtkin on semmoisia, että sieltä alkaa tulla nämä mun ajatukset ulos. Ja mulle tää uusi alku on sitä, että mä oon aloittanut ihan melkeinpä huonekaluja myöten elämän alusta ja mulla on ekaa kertaa aikaa itselleni. Se on niinku
ollut semmoinen, että alkanut tutkia, että mistä mä tykkään ja mitä mä haluan. Et nyt sitten tässä noin reilu vuosi sitten tapasin tämän meidän elokuvan ohjaajan ja mulle tämä maskeeraus ja kaikki tämmöinen niin kuin muuntaminen ja etsiminen, niiden olemuspuolten oikeastaan itsestä etsiminen on ollut semmoinen, mitä mä oon halunnut tehdä aina, mutta siihen ei vaan sitten perheen tai lasten myötä ja yrityksen myötä ja opiskelujen, että melkein 18 vuotta meni sitten kaikki tätä opiskellessa, niin ei siihen pystynyt sillä lailla heittäytyä tähän niin nyt on sitten aloittanut tämmöisen, mä sanon sitä roolitaiteeksi, eli just tämän ohjaajan kanssa tehtiin semmoinen Lunatic or Something, joka on ehkä mun yksi semmoinen merkittävin taiteen keinoin tämmöinen saatu tunnetila ulos. Eli se on ehkä semmoinen äärimmäiseen pisteeseen viety valokuva työ musta. Mä sain lahjaksi tuossa vuoden alusta kotisivut ja 4. päivänä mulla tuli heti semmoinen, että joo, mä haluan kehittyä kuvataiteilijana, että joka päivä on tarkoitus laittaa päivän kuva. Et sitten kun niitä on 360 eli ympyrä, niin sitten mä oon jo kehittynyt jonkun verran ja siinä on ollut nyt sitten oikeastaan opettelemista, että sitten kun on aika perfektionisti, niin mä sitten kehitin, että joka viikonpäivälle on oma teema, että mä jämähdä samaan ja nyt sitten sain tietää tuossa, olisiko ollut toissapäivänä, että mä saan näyttelytilan nyt marraskuulla, eli sekin menee hyvin sinne vuodenvaihteeseen ja se mitä tässä nyt kun on itseänsä tutkinut ja sitten huomannut, että niissä omissa töissä, niissä on monessa on kapalo ja se on kääritty. Tai sitten on niin, että maailmaa katsotaan jonkun verkon läpi. Tai sitten vaikka puista saattaa tulla jonkinlainen verkosto. Ja se, että on käynyt elämässä niin, että on jäänyt aika yksin ja tukiverkot on aika olemattomat, niin nyt tämän sanotaan ihan loppuun palamisen jälkeen, minkä mä sitten lopullisesti tuntui, että koin viime kesänä, niin se mitä mä oonkin nyt sitten löytänyt ja saanut, niin onkin jotain ihan niin kuin ihmeellistä. Et nyt kun katsoo noita omia töitä, niin niistä tulee yhä vaan rohkeampia ja semmoisia, että aikaisemmin ehkä ei ole edes tiennyt, miten paljon tunteita on niin kuin siellä pinnan alla. Ja nyt kun tekee vaan itselleen, niin sieltä tulee ulos. Ja aika paljon on myös semmoista, että katsoo peiliin ja siellä onkin joku muu. Ja se on aika semmoinen mitä mä nyt mielenkiinnolla odotan, että mitä mä oivallan niistä mun töistä sitten ja minkälaisiksi ne muodostuu, että onko loppuvuodessa enää, onko siellä verkkoja enää ja onko siellä, että tämä on myös semmoinen tutkimusmatka, että itseen. Ja mulle tämä mielenterveys tai hyvinvointi kyllä koostuu läheisistä ihmisistä, että niitä ei tarvitse olla montaa. Te olette niin kuin mä voisin ajatella, että melkein mun uusi perhe. Että jotenkin se mitä on menettänyt, niin on myös saanut todella paljon, että melkeinpä voi ajatella, että ilman niin kuin luopumista ei myöskään ole tilaa uudelle. Että
koen tämän kuitenkin hyvänä tämän matkan. Ja voi sanoa, että kun elokuvan nimi on Uusi alku, niin mulle mun elämä koostuu oikeastaan, mä elän melkeinpä tällä nykyisellä taiteilijan nimellä, että se tuntuu enemmän luontevalle kuin se oikea nimi. Kauhea kutkutus. Osittain tähän liittyy sitten sekin, että meidän naiskuvasto on aika vääristynyt. Ja mitä kuvia naisista näkee, niin ne on nuoria ja kauneita. Tai sitten ne on jotain poliitikkoja, joita on kauheasti fotosopattu, että ne mahtuu jatkupukuunsa. Niin kuitenkin sitten niinku arvostetaan naisissa ehkä, tai ihmisissä nyt ylipäätään sitä kokemusta, viisautta ja sitä, että osaa niinku puhua ajatuksensa julki. Ja tämä on sillä tavalla, niin kuin nämä meidän kuvaprojektit on niin kuin ihan eri asia, koska tämä on sitä puolta, mikä tavallaan niin kuin ajatellaan, että naisten pitäisi niin kuin unohtaa lastensaannin jälkeen. Ja iän myötä. Ja iän myötä, joo. Et kun on ensimmäiset rypyt tullut, niin sitten niin kuin, ei mitään ryhmäkuvia kahtota. Niin, ehkä tämä on meillä sit pinnalla sen takia, koska joutuu muutenkin etsimään sitä itseään, sitä omaa oikeutusta ja omia vahvoja ja heikkoja puolia. Sitä, miten elämää niin haluaa sit jatkaa eteenpäin. Millä eväillä. Niin etitään sitä vähän toisenlaista naiseutta. Ja sitä, että naiset voi olla vahvoja ja kauniita ja upeita, vaikka niillä niitä ryppyjä joissa. Ja sitten se, mikä mun mielestä niin kuin valokuvassa ehkä on se alkusokki, että tältäkö mä näytän. Ja sitten kuitenkin sieltä tulee, täytyy löytää se hyväksyminen. Ja sitten sieltä löytyy niitä hyviä kulmia kuitenkin, ja miten sitä pystyy. Että mun mielestä niin kuin just tämmöisen kuvatöiden takana, niin on just se oikeastaan se henkinen ajatus, että mitä sä ajattelet sillä, että vaikka sulla on jonkinlainen, mitä nyt huomenna sitten laitetaankaan, niin se, että me mennään sinne sen ajatuksen taakse, tavallaan sisäisesti siihen tilaan, niin huomannut itse, että miten sitä muuntuu ihan vaikka mihin, ottaa sen tunnetilan. Joo, aivan. Ja kun voi tehdä ihan mitä vaan, ilmentää ihan mitä vaan, niin hyviä kuin huonoja ajatuksia ja tunnetiloja. Ja et me ei tehdä niinku vaan semmoista nättiä ja sievää, eikä etitä semmoista keski-ikäistä glamouria, vaan niinku, kyllä tässä on paljon syvempi ihmisenä olemisen juttu. Et tietysti meitä kuvataan ja me ollaan naisia, mutta meidän kulttuuri ja yhteiskunta on vähän turhan nuoruutta ihannoiva. Ja se ei niinku, siinä on vähän harha ja semmoinen vääristymä. Eikä pelkästään sen takia, että väestö ikääntyy. Keskeikä nousee jatkuvasti. Vaan niinku, me ollaan jotenkin unohdettu vanhat viisaudet ja se, että muinoin ehkä tiedettiin asiat paremmin kuin mitä nyt. Et me elätään niin kaupallisessa maailmassa, että se, että saadaan uusi farkkumerkki tai joka vuosi ihmisille uudet silmälasipokat tai jotain myydyksi, niin se niin kuin vääristää meidän ajatuksia ja sitä, mitä meille syötetään. Nyt, kun meillä on nämä muutamat aiheet, mistä keskustellaan, että mitä se mielenterveys sulle niin kuin on, että mistä se sun hyvinvointi koostuu? Onnellisuuden murrosesta. Eli kun keräilee niitä, mistä niitä sitten kaiveleekin, niin kun tekee itselleen hyvää oloa, hyvää mieltä, niin niistähän se tulee se valo. Et meillä kun nyt puhutaan, elokuvan nimi on Uusi alku, niin onko sulla
minkälaisia kokemuksia, että onko sulla niin kuin elämässä joku uusi vaihe, kun tässä on puhuttu, että minä olen ainakin joutunut aloittaa alusta ja kuvaaja on joutunut aloittaa alusta. Kyllä mä tässä Ja sitten varmaan kohta 15 vuoden ajan yrittänyt aloittaa alusta, koska siihen asti mulla oli niin kuin, mä oon laskenut semmoisen, kun on ollut yrittäjä ja muuta, niin siihen asti oli niin kuin tietty elämä ja se meni tiettyyn suuntaan. Ja siinä oli oma visio, että tätä jatkuu hamaan tulevaisuuteen asti ja hieno homma, mutta jonkunasteinen burnout, jota itse yritti hoitaa väärällä tavalla, niin on pitkittänyt sitä asiaa. Sitä on yrittänyt koko ajan keksiä, mistä löytyisi se naru tai se uusi lanka, mistä lähtisi niin kuin aloittaa tekemään jotain asiaa sillä samalla intensiteetillä kuin sitä teki silloin. Että ja saisi jotain aikaiseksi, mutta ei ole vielä löytynyt sitä oikeaa drivea tai ihan sitä sanotaan, että itsehän sen itselleen asiat tekee. Ei kukaan muuttua asioita tarjottimella enää, että tässä on sun juttu, sä teet tää. Vaan nehän pitää ihan itse niin kuin kyllä tehdä ja löytää ne. Jokainen uusi työ, mikä on, niin me ollaan opittu edellisestä ja nähdään. Ja mä ainakin tykkään just tuosta, mikä tässäkin on, että yritetään saada sen monumentin henki jollain lailla tuettu, vaikka meidän sidontatyö tai malli, vaatetus tai muu ei millään lailla olisi tekemisissä sen monumentin ajatuksen kanssa, mutta mun mielestä tässä tulee toi tuulinen, kylmä, synkkä meri, mikä nimenomaan just on niin kun se on merenkulkijoiden muistomerkki, tai merelle jäineiden muistomerkki, niin se kunnioittaa sitä, että tytöt tuossa mustissa vaatteissa, tummat meikit, niin toki vaikka hymyäkin siellä on, mutta niin kyllä mä näen tuossa jonkunnäköistä suruakin noissa kuvissa. Kaikenikäiset voi harrastaa sidontaa, mutta sitten on tää. Niin! Tää kädet tonne päin.
naama jää tonne piiloon kokonaan. Ei, näyttää vaan kanssa. Toistinen päähän. Kun ne nojatte tänne päin, niin tuo nilkkana on ihan silleen löysä. Sitten kaadetaan vai? Jos sä saat käsiä tänne päin. Ei niin paljon. Nyt ylemmäs näkyy naama tässä takaa. Ylemmäs. Mikä naama? No. Missä? Tänne päin vähän käsiä. No ja nyt ylös. Vähän hymyä huuleen. Tosi kylmä. No kesää kohti mennään. Niin. Huhtikuussa ollaan jo plussasta. Ai. Mä katar. Pieni. Täältä tulee. Tulitikku. Auttaako tää? Tää. Siitä vähän menee, kyllä se kärsii. No, pannu sinne vaan päälle. Tänne päin. Niin, että se menee piiloon kokonaan. Mut mun mielestä se kolmiulotteisuus kuuluisi olla tässä työssä. No en mä tiedä. Kyllä se riittäisi näinkin, eiks vaan? Niin. Ja sit siivoo tavallaan tohon vaikka jättää, että vähän, että se elementti vaihtuu, tai se kääntöpuoli. Niin Ne suhteuttaa vaan sen, että se jää se kuvasuhde samaksi. Ja siihen sitten vaan kylmästi päälle jollain violetilla tai sen tyyppisellä värillä, niin hyvää pääsiäistä. Joo. Voisin laittaa jotain kukkaa tuohon tai jotain semmoista kananmunaa tuohon nurkkaan. Mä en osaa varmaan vielä niin hyvin. No, kato sitä vielä. Tää on vähän epäterävä. Niin. Noi että, tää on kiva. Joo. Ainoa, että mä oon tietysti tonne vähän haaveellinen. Noita. Toista.